Oh, it's nice. It's nice. Room with the view. Kyllä. Huge metal fanit siellä pyörii ja... Oh my god, it's my fans. Tää on tämmönen näin niinku... Siellä on my fans. Jees, no siellä on 3 fania ainakin. Ilmalämpöpumppukin ihan hossattaa. Yes. Gläditetty. Se on päivän sana. Gläditys on hieno laji. On myös nää... Tarvitsee vähän varoittaa, vähän surisee tää nyt. Tää on myös gläditetty. Todella hyvä. Tää surina vähän nämä. Joo. Voi olla, sit saa säärin pistää pois päältä. No niin, mikä tää on? Se on Nasol. Nasol. Se on yes. Mukava suikkuelämys. Pistetäänkö vähän rummutusta? Täällä on tosiaan kylpyammi ja tosta sitten saadaan laitettua Nasol päälle. Pistäpä vähän vettä ensin vähän valumaan sieltä ja sitten unleash the Nasol. Unleash. Sitten lähtee tuolla. Ei, tarvitsee vähän lisää painetta kuule sinne. Oi! Sinne lähtee! Onko pientä rummutusta? Joo. Se on niin mukava. On. Noniin, meillä on nyt Fear Factor Chiang Mai menossa. Jänskättääkö yhtään? No kyllä. Taisi jäädä syömättä väänkin. Mä en oo syödä näitä. Ei se mitään kato. Tää on niin hyvin paistettu ja kärvennetty tää leipäkin. Kyllä. Siis jos oikeesti on pikkasen semmosen kuumotusta niin kuin jonkun syömisen kanssa, niin se on kyllä tää hotellibuffet-aamien. Tässä on kyllä jotain hämärää se. On. Jätkä vetää sit niinku kuivana vaan paahtoleipää ja... Veistäkään ei oo. Joo, veistä ei ole, joten marmelaadit vedetään näköjään sitten Mä ajattelin käyttää itse asiassa lusikkaa tohon hommaan. Joo. Hei, kerropa mulle, mitä sä oikein juot? En mä tiedä, että tämmöstä keltaista hyvää juomaa se on. Maistuu ihan hyvältä kyllä. Mut okay. Sulla on vähän tommonen erikoinen. No kun mulla on tämmöstä vihreitä. Mä en tiedä, se oli tommosessa huljutuskoneessa jotain hulevettä se on. No, eiköhän tällä joku lähde suoli tyhjenee. No, todellakin.